Kaveri ei radioasema päässyt tuohon, niin minä nauhoitan siitä vähän. Eilen söin koko päivän, tänään makoin koko päivän. Kyllä nämä fyysisen kehon tietyt ovat ihana asia. Tästä väsyneisyydestä johtuen reisiretu ei ole tällä kertaa yhtä pitkä kuin normaalisti. En näet jakson tehdä paljon pitkää playlistia. Olisi pitänyt tenkoa netistä kaikkea ja en mie jaksa. Mutta kenties meillä tulee olemaan mukavaa puolituntinen yhdessä. Voisi tietysti tehdä. Voisi kukaan minkään. Voisi tehdä.